No niin, Katrin, me ollaan täällä Jyväskylässä, Harjun kentällä. Ja ilmeisesti sinä oot vähän kilpailut täällä tänään. Miten sujui esimerkiksi 200 metrin juoksu? No erittäin hyvin ja olen tosi yllättynyt tuosta ajasta, kun aamulla oli kuitenkin 300 aita juoksuja. Ja vähän jaloissa tuntui, mutta pieni hieronta, puolisoltti ja hyvä ruoka ja pieni lepo. Ja tuntui todella kevyeltä ja hyvältä. Ja mä kuitenkin olen tässä viimeistä vuotta tässä viisikymppisissä. Että tää oli satasosa päässä tää mun oma Suomen ennätyksestä, että kyllä mä olen todella yllättynyt ja iloinen. Aivan. Ensi vuonna vaihdat sarjaa. Silloinhan sinä oot aivan ylivoiman, eikö vain? No, katsotaan sitten ensi vuonna. En osaa sanoa. Aina sitä kilpailema tulla, että koska ei voi niin kuin sanoa etukäteen, voitanko ei. Mutta totta kai aina mä tuun voittaa. Me olemme, Katrin, seurakavereita. Mä edustan seuraa Varsinais-Suomen veteraaniurheilijat. Ja mä en nyt halua millään tavalla häkellyttää sinua, mutta minusta sinulla on suomalaisjuoksijoista se kaikkein kaunein askel. Ja nyt sun täytyy kertoa minulle, miten synnytetään tuommoinen niin kaunis juoksuaskel, että se jopa on tehokas. No, totta kai juoksussa tarvitaan voima, tehokkuutta, mutta mä luulen, että se on tullut jotenkin. Se on vaan minun askel, se on mun juoksuaskel. Sitä täytyy sitten vaan niinku kaikille keinolla vahvistaa ja en mä osaa sanoa, paljon me tehdään töitä. Ei se ilmaiseksi tule, että reenataan paljon ja onneksi on mulla on tämmöinen hyvä puoliso, kuka sitten oikeasti on tosi hyväksi tueksi mulle ja sitten me tehdään kaikkea mahdollista, että juokseminen on nyt tässä kilpailussa. Mä olen niin kilpailuhenkinen, että mä tykkään kilpailla. Ehkä mä teen sen kuitenkin ihan itselle, kaiken sen mä teen itselle. Mutta sitten kun mulla on semmoinen, aina se himo tulla kilpailemaan ja sitten kun menestyy totta kai, sitä vaan juosta. Mutta siitä askeleesta en osaa sanoa, se varmaan tulee siitä, että kyllä mä reenan kova. Näin se yleensä on, kun minä olen jutellut huippu-urheilijoiden kanssa, niin ne sanovat, että se vaivaton askel, se tulee kovan treenin kautta. Kerro joku tyypillinen treeni, minkä sinä vedät näin niin kuin peruskuntokaudella. Eli nyt ei olla niin kuin kilpailukaudella, vaan miten sinä ylläpidät esimerkiksi lihasvoimaa peruskuntokaudella? Kerro joku esimerkki. No, salilla käytän tietysti, mutta kaikki rappusjuoksut, mäkijuoksut. Sitten meillä on pihalla rakennettu, meillä on aitat pihalla, meillä on pieni punttisali. Kyllä. Korona-aika on meille hyvä aika, kun me tehdään kaiken kotona. Ei yhtään haitannut. Sitten kun me asutaan maalla, ovesta ulos, kaikkea mitä tulee mieleen. Pellolla juostan, meillä on tuommoinen vesipönttö, mitä vetetään sitten vähän niin kuin pelto pitkin, sänkipellolla ja kaikkea mahdollista, mitä tulee mieleen, ettei tulisi oikeasti, en mä paljon kentällä ole. Että kyllä mä teen sen kaiken niin kuin metsässä, pellolla, rappusilla, ihan mitä vielä tulee mieleen. Hiekalla. Aivan, just. Mahdollisimman monipuolisesti, kuitenkin kun ikä tulee, sitten ne paikat tahtoo hajota. Tärkeää on, että kaikki paikat olisi hyvässä kunnossa. Niin yläkroppa kuin jalat, kuin jalakroppa kuin. Katrin, kyllä sä niin järkeviä pudottelet juuri nyt suustasi. Oikein semmoista niin kuin sielujen filosofiaa. Minäkin kaikille suosittelisin. Eli monipuolisuutta, tylsyyden poistamista ja liikunnan ja ravitsemuksen ja levon iloa. Ehdottomasti ilon kautta, että mä en tekisi sitä, jos mä en tykkäisi siitä. Mä näen sinusta, että sinä rakastat liikuntaa. Aiotko jatkaa vielä monta vuotta eteenpäin ilahduttamaan meitä loistavilla liikuntasuorituksillasi? Kerro vähän tulevaisuuden näkymistä. No kyllä mä jos vaan pysyn kunnossa ja annetaan juosta. Et totta kai mä reenan ja kyllä mä niinku, kun sarja vaihtuu, että
kyllä mulla on aika iso tavoitte, mutta katsotaan nyt sitä. Mulla on oikeasti MM-mitalit ja kaikki on saavutettu, että nyt on vain yksi suuri tavoite, mutta se on todella vielä kaukana ja se on niin iso juttu. Mutta unelmia pitää olla, että sitä on ihan turhaa mennä vaan pelkä juoksemaan. Et motivaatiopuute on ehkä pahin, mikä voi olla. Mulla on ollut tässä pari vuotta, mutta nyt. Katrin, unelmissa on se hyvä juttu, että jo se matkalla oleminen kohti sitä unelmaa on hienoa elämää sekin. Näin just, kyllä. Joo. Tosiaan unelmista voi tulla totta joskus. Kiitos sinulle, Katrin, tästä ihanasta jutteluhetkestä. Mä toivon sulle kaikesta sydämestä onnea ja menestystä elämässä ja sulostuta meitä juoksulasi tästä lähtien myös yhä enemmän. Minä kiitän. Kiitos. Mulla on tässä juttukaveri parhaimmasta päästä, Petteri Soini. Oletamme nyt, että minä en tiedä sinusta yhtään mitään. Kerro minulle, mitä sinä harrastat? Harrastuksiin kuuluu pikajuoksu ja ralliautoilu. Ralliautoilu kartanlukijan paikalta ja pikajuoksu 100 ja 200 matkoilla, silloin tällöin 400, niin kuin nyt huomenna. Onko se hyvä? No mielestäni ihan kohtuullinen. 2 maailmanmestaruutta, 1 MMHP ja sitten jonkun monen nippu näitä SM-kultamitaleita. Aika huikea. Miten tuollainen syntyy? Treenaatko sinä paljon? Kyllä, ihan olen treenannut nyt aikuisella iällä 2010 syksystä lähtien ja sitten 2011 syksystä lähtien vanha valmentajani Mauri Salomäki astui remmiin mukaan ja sen jälkeen sitten rupesi tulokset tulemaan. Ja tähän vielä sen verran, että aikoinaan Maurin kanssa tehtiin 10 vuotta töitä silloin, kun olin nuori ja lupaava. Enää olen vain lupaava. Sä oot 55-vuotisten sarjassa. Etkö sinä ole jo aika vanha? Pitäisikö jo urheilun niin kuin lopettaa varmuuden vuoksi? Ei, mitä vielä. Siis tämmönen Pojat 55-sarja, niin tämähän on ihan mainio. Mä oon nyt 57, on ikämittarissa, että tässä on vielä tätä sarjaa pätkän matkaa jäljellä. Ja sitten 60-vuotiaissa taas ollaan sitten niin kuin nuorimpia siinä sarjassa. Että sehän tässä silleen on niin kuin mielenkiintoa ylläpitävänä, että aina 5 vuoden välein huomaa, että no niin, nyt ollaankin nuorimmaisena sarjassa ja lähtökohtaisesti, kun ikä varsinaisesti ei vauhtia paranna, niin siinä tulee aina uutta mielenkiintoa. Mä toimin itse terveysalalla ja kun minä sinun ikäisiä tapaan, niin yleensä ne ovat tämmöisiä, jotka katsovat telkkaria sohvalta, eivätkä liiku ollenkaan ja ovat kovin sairaalloisia. Kun minä katson sinua, niin sä oot kuin terveyden perikuva. Miksi eivät kaikki ole samanlaisia kuin sinä? Varmaankaan kaikki eivät ole saaneet sellaista urheilukärpäsen puremaa lapsena. Se, että kun on jo ihan vaahtosammuttimen korkuisesta, asuttiin maalla, niin totta kai ulkona mentiin, pelattiin, juostiin, hypättiin, tehtiin kaikkea ulkona nimenomaan. Ja siitä sitten luontevasti kun treenaaminen alkoi muuttua vähän niin kuin silleen enempi tavoitteelliseksi, niin siitä se lähti ja voisi tietysti näin leikkisesti sanoo, että siitä se lähti lapasesta, että eikä loppua näy. Eikä loppua näy. Aivan mainiota jutella sinun kanssasi, koska sinä aivan rennosti niin kuin tuot tätä asiaa esille. Sä et pingota, vaan tämä on osa sinua itseäsi. Mitä jos sinulta otettaisiin tämä urheilu pois? Mimmosta se elämä sitten olisi? Jaa. Mahdotonta kuvitella. Kittaisitko kaljaa televisiota katsellen vaihtoehtona? No, ehkä se voisi silloin tällöin muutama ollut mennä, mutta ei nyt ihan kyllä siihen, että koppakaljaa ja telkka ei vaan kuulosta meikäläisen jutulta. Meillä on yksi ongelma tässä aikuisurheilussa ja se on se, että lehdet ei kirjoita meistä. Eivät kirjoita kovin paljon sinusta, ei paljon meistä. Miten voisimme ratkaista tämän ongelman, että lehdet kiinnostuisivat sinusta esimerkiksi ilmiönä? Mä oon itse tehnyt sillä lailla jo jonkun aikaa, että Mikkelissä kun ilmestyy Länsi-Savo, niin mä oon sinne lähettänyt itse e-mailiä
pistänyt siihen niin kuin tulokset ja pari selittävää lausetta, noin niin kuin, että miten kisa meni ja oliko mitään ihmeempää ja näin. Ja sitten otsikolla, että muokatkaa vapaasti ja laittakaa lehteen, jos palstatilaa on. Ja yllättävän paljon on saanut sitten sillä lailla artikkeleja lehteen. Erinomainen. Pitäisikö meidän ottaa toi myös niin kuin toimintatavaksi? Ehdottomasti. Ehdottomasti, että lyhyt sopiva juttu lehteen ja otsikolla, että tässä olisi ihan valmista kamaa. Että. Näin me tulemme kuule toimimaan jatkossa ja osittain jo toimimmekin, mutta heikolla menestyksellä toistaiseksi, mutta mehän tsemppaamme yhtä hyvin kuin sinä mediamaailmassa, kuin sinä tsemppaat urheilumaailmassa. Sopiiko tämmöinen käytäntö? Sopii erinomaisesti. Minä kiitän sinua tästä haastattelusta. Oli mukava jutella sinun kanssasi. Nyt minä tiedän sinusta paljon paljon enemmän. Kiitos. Juttelen tässä Sampo Kiviharjun kanssa. Näin sinun juoksusi äsken. Sä juokset aika nopeasti 200 metriä. Miten se on mahdollista? Hyvä kysymys, hyvä kysymys. Niin sanotaanko näin, että 10 vuotta sen eteen on tehty hommia, että se kulkisi aina nopeampaa ja nopeampaa. Ja tänä vuonna on vielä 3/5 tullut enkkoja. Että siihen on paljon tehty tietysti fyysistä työtä, mutta myöskin sellaista henkistä valmistautumista ja fiksua työtä on ollut tehdä paljon. Pakko tehdä, nimenomaan fiksua. Liikaa ei auta tehdä. Sinä näet täällä kentällä 50-vuotisia, 60-vuotisia, jopa 80 vuotta vanhoja pikajuoksijoita, jotka aika lajinomaisesti vielä tekee sitä omaa lajiaan. Onko se myös sinulla se haave, että voisit iäkkäänä näyttää taitosi stadioneilla? No kyllä se on tuolla alitajunnassa ollut niin kuin oikeastaan koko ajan, että tämä on sellainen laji, joka pitää niin kuin ainakin itseni henkisesti sekä fyysisesti niin kuin terveenä. Ja sitten kun näitä vanhempia urheilijoita täällä katsoo, niin siitä on aina saanut niin kuin ihan hirveästi henkistä energiaa ja välillä jopa liikuttunutkin, kun näkee hyviä suorituksia, että ilman muuta. Se on juuri näin. Minäkin olen pitkään ollut mukana ja ihailen sitä, että ylläpidetään tätä lajinomaista liikettä hyvin pitkään. Sinulla on varmaan jotakin tämmöisiä suosikkiharjoitteita, millä sinä niin kuin treenaat sitä juoksua. Kerro muutama sellainen, millä sä niin kuin saat sen askeleen toimimaan mahdollisimman hyvin. No mä ehkä lähtisin siitä, että tällaiset matalatehoisemmat määräintervallit, mutta kuitenkin lajinomaiset, puhutaan niin kuin 100-150, 200, ehkä joskus jopa 300 metrisistä rennoista vedoista, niin niissä kun se tehot on maltilliset, puhutaan jostain, lähdetään ehkä 55% ja siitä ylöspäin 70%, niin niissä on aikaa myös ajatella sitä juoksua. Ja sitten jos vetää aina vetäisi niin kuin täysiä ja nopeutta, niin siinä taas ei ole aikaa miettiä sitä juoksua ja sitä tekniikkaa ja rentoutta. Et siitä mä lähtisin liikenteeseen noista määräintervalleista. Et antaa aikaa sille ajattelulle myös sen juoksun aikana. Ja monta koulukuntaa on tietysti olemassa, mutta mun mielestä noin määräintervallit myöskin niin kuin tuo sellaista kovuutta ja voimaa sinne kroppaan. Ei samanlaista voimaa, mitä punttisalilta saa, mutta erilaista voimaa. Siinä on varmasti tärkeää se, että vetojen välillä palautuminen on riittävää. Koska jos sinä sitten väsyneenä lähdet tekemään seuraavaa vetoa, niin sinä taistelet sitä väsymystä vastaan, etkä sitä liikettä saa oikealla tavalla tehtyä. Onko se näin? No se on nimenomaan näin, ja varsinkin kun puhutaan sitten näistä nopeista vedoista, missä on pakko vetää niin kuin 90%, 95%. Itse en oikeastaan koskaan vedä sinne ihan 100%, koska kisat on mun mielestä sitä varten, mutta nimenomaan näin, että sitä palautumista pitää antaa sinne vetojen väliin. Määräintervalleissa taas niin ne palautumiset ei saa venyä liian pitkiksi, että silloin pitää ne niin kuin tauot maltillisina. Puhutaan 1.5–2 minuuttia. Riippuen taas
tehojen määrästä ja vetojen määrästä ja vetojen pituudesta. Yksilöllisyys huomioiden, tässähän on aivan mahtavia ohjeita itse kullekin parantaa sekä nopeutta että etävoimaa. Anna vielä joku vinkki semmoiselle, joita treenaaminen ei oikein kovasti niin kuin kiinnosta. Miten sinä pidät motivaatiota yllä? Jälleen erittäin hyvä kysymys. Mulla ehkä ne motivaatiot on tullut siitä, että mä oon joka vuosi vielä kehittynyt kuin vuodesta toiseen. Mä aloitin tosiaan 26-vuotiaana pikajuoksemaan ja nyt on 10 vuotta takas, niin se on mua motivoinut, että vielä on pystynyt kehittymään. Ja sit kun on nyt saanut muutaman Suomen ennätyksenkin plakkariin, niin ne entiset huippuajat on siellä kyllä niin kuin alitajuisesti ollut mielessä, että vitsi kun pääsis noin kovaa noin vanhana, niin täytyy myöntää, että tällaiset asiat on mua niin kuin motivoinut. Ja ensi vuonna mua motivoi ihan hirveästi Tampereella olevat MM-kisat, tulevat MM-kisat, niin sinne sitten kaikki peli Suomen väreissä. Juuri näin. Olen muutamien urheilijoiden kanssa saanut jutella siitä, miten heillä on unelma, joka ei ehkä ole saavutettukaan, mutta he iloitsevat siitä, että ovat olleet matkalla sitä unelmaa kohti. Ja se matkalla olo on ollut se tyydytyksen lähde. Ja erittäin hyvä pointti jälleen, että mä oon nimenomaan sitä mieltä, että ei välttämättä se päämäärä, mikä siellä niin kuin vuoren huipulla odottaa, vaan nimenomaan se kiipeäminen sinne. Ja aina sinne ei pääse, mutta se on elämää ja sen kanssa täytyy elää ja nauttia siitä matkasta. Sinä oot, Sampo Kiviharju, todella rento tyyppi. Sun kanssa on mukava jutella. Nyt viimeiseksi vielä kysyisin sinulta jotakin elämän mottoa. Mikä vie sua elämässä eteenpäin? Millä motolla sinä itseäsi elämässä viet eteenpäin? Eikö mulla olekin helppoja kysymyksiä sinulle? Kyllä, todella helppo kysymys. Motto. No mulla on joskus ollut sellainen motto, että kehitys loppuu tyytyväisyyteen. Siinä on ehkä jonkinlaista perää, mutta kyllä välillä saa olla tyytyväinen ihan siihenkin, että esimerkiksi tänään, vaikka ei tullut ennätyksiä, ei tullut kauden parhaita, mutta säilyy ehjänä ja nauttii tästä fiiliksestä, niin kyllä siihen saa olla tyytyväinen, vaikka ei tullut kehitystä. Kiitos. Mainiota. Kiitos. No, mulla on edessäni tässä henkilö, jonka nimi on Petri Satto, mutta en tiedä mitään muuta sinusta. Nyt yllätyksellinen kysymys. Mitä sinä teet täällä? Mä olen täällä kilpailemassa Miehet 50-sarjassa ja tällä kertaa lajena on 4 heittolaji, eli keihäs, paino, moukari, kiekko. 3 päivänä. Kun keihäsmiehet yleensä tapaa, niin heillä on tapana ottaa se keihäs käteen ja sitten heittää sen välittömästi pois. Aika outoa porukkaa, eikö vain? En mä tiedä, ehkä meillä on semmoinen tapa, että mulla pienestä asti kaikki, mitä mulla on käteen saatu, niin yritetty ainakin heittää mahdollisimman kauasia. Onko sä heittänyt koko elämäsi? Itse asiassa joo. On ollut välivuosia aika pitkiäkin, mutta 81 aloitettiin tämä heittohomma seuratasolla ja siinä on ollut pieniä katkoksia matkalla, mutta nyt tämä viimeinen rupeama veteraani tasolla alkoi 2011 ja nyt ollaan sillä tiellä ja näillä näkymin jatketaan 40 vuotta. Jos nyt ajatellaan heittämistä, niin kuulostaa aika älyttömältä puuhalta. Heittäminen, mikä siinä kiehtoo? Siinä kiehtoo ehkä eniten se, että sä näet sen heitettävän esineen tuolla taivaalla menossa pitkälle. Ja se on jotenkin vaikea selittää. Mä sitä itse joskus miettinyt, onko tässä järkeä, mutta sitä ei kannata sen pidemmälle miettiä, kun antaa mennä vaan. Jos se tuntuu hyvältä, niin... Sattumoisin Kimmo Kinnunen on minun hyvä ystäväni ja hän on mulle kertonut, että kun se keihäs on pisteenä tuolla taivaalla, niin sitten sen tietää, että nyt se menee pitkälle. Mitä Kimmo tarkoittaa tällä? Se tarkoittaa silloin, että se veto keihän kohdalla lähtee mahdollisimman suoraan ja hyvään kulmaan ja silloin siitä ei paljon muuta näy kuin se piste. Jos siitä näkyy jompikumpi kylki ylös tai alaspäin, niin silloin tietää, että ilmavastus on kovaa sellainen mihinkään. Ootko sinä jo heittänyt elämäsi parhaimman heiton? Toivottavasti en, mutta pelkää pahinta tulee.
heittäjät ei aina pysy oikein ehjänä. Mikä on sinun salaisuutesi? Miten sinä pidät itsesi heittäjänä vielä jopa hyvävoimaisena ja että se lihaksisto ja luut eivät mene huonoon kuntoon? Teetkö sä jotakin erityistä? Tahti on hiukan rauhoittunut, varsinkin punttien suhteen. Ja mä teen aika paljon monipuolisia juttuja. Mä teen aika pieniäkin asioita. Mutta se, että niin kun sanotaan mun pääpaino, että mä ylläpidän sitä, mitä mulla on. Ja kehitän niitä, mitä mulla ei välttämättä ole. Ja se on joskus aika tuskastuttavaa, mutta se on osoittautunut ihan hyväksi. Keihäheittäjät ovat aika rentoa porukkaa. Onko se myös osa sinun repertuaaria, että sä oot rennosti liikkeellä? On, ja varsinkin heittopiirissä. Mulla olisi palkintojen jakoon. Sinä olet menossa palkintojen jakoon, eikö vaan? Kyllä. Minä päästän sinut mitalien pariin. Minä kiitän tästä haastattelusta. Sun kanssa on mukava rupatella. Minä tuun seuraamaan sinun uraasi tästä lähtien. Okay. Pysy terveenä. Pysytään. Samoin pysytään. Kiitos sulle. Kiitos. Mulla on tässä juttelukaverina kaveri parhaimmasta päästä, eli seurakaveri Raimo Koskela. Mä oon tuntenut sut tosi pitkään. Ja säkin oot semmonen, joka oot yllättäen pystynyt säilyttämään nopeuden, vaikka sä oot aika vanha. Miten se on mahdollista? Mä sanoisin tohon, että se on enemmän tämmönen elämäntapa ollut mulle jo pitkään. Että se ei tuota ongelmia. Joo. Sä et edes hermostunut siitä, kun mä sanoin, että sä oot aika vanha. Sillä ei meillä ikäeroa kovin paljon ole, mutta mä sanon sua vanhaksi sen takia, koska mä halusin, että mä provosoin sinua vähän edes. Koska yksi hienoimpia ominaisuuksia, mikä sinussa Raimo on, että sä et juurikaan suutu. Ei mistään. Mistä se on peräisin? Se, että sä et yleensä suutu kenellekään eikä mistään. Mä en tiedä, mulla on varmaan se ollut geeneissä jo tuossa syntymään äidin maidosta tullut, niin se on vaan ihan luonnostaan tullut. Et tietysti se vie aika pitkälle, kun tosiaan tulee toimeen erilaisten ihmisten kanssa ja yrittää niinku lukea ja tulkita ihmisten käytöstä ja mukautua siihen. Sä oot vuodesta 2004 muistaakseni ollut Varsinais-Suomen veteraaniurheilijoiden puheenjohtaja. Miten ihmeessä sua on siedetty niin pitkään? Kyllä se tulee siitä porukasta, jonka kanssa on tehnyt töitä ja viettänyt aikaa. Et se tavallaan kuuluu siihen kokonaisuuteen. Tulee kaikkien kanssa toimeen ja tekee yhdessä töitä, niin se on se, mikä vie asioita eteenpäin. Tietäisit vain, miten paljon riitoja on erilaisissa muissa yhdistyksissä. Olisiko toi semmoinen hyvä niin kuin avaus kaikkiin yhdistyksiin, että tuolla tavalla kun elää, niin onhan se yhdistystoiminta paljon helpompaa? Juuri näin. Ei turhia riitoja tulisi, jos ollaan ystävällisiä ja rakennetaan elämää omista hyvistä lähtökohdista lähtien. Aivan oikein. Kiitos sulle tästä miellyttävästä nostattavasta haastattelusta. Mä aion myös ottaa mallia sinusta, Raimo. Kiitos paljon.